Sitten kun sanoo, että Lehti laittaa. No niin, alan laittaa perkele rengasta paikalle, jos saa. Ajattelin sille pyörässä käsijarru päässä. Sihteeri Lehti. Liian hitaasti käy, liian hitaasti. Ei saatana. Niinkään kuin Kampiaksilin lohkoon laitos. Se pitäisi se pikkupoika tuottaa. Pikkupoika paikalla. Tuohon rengas on niin helppo kyllä suovittaa. Elä sieltä vielä. Ensi täältä pääs sit venttiilikohta viimeisin menee kyllä, että heiluttaa. Meni. Venttiilikatteesta vielä, että menee sen varmasti ja väliin.